nyt on Pohjanmaan ralli edessä ja kisa alkamassa. Tässä ollaan sorsapesän pihalla ja ei mitään, keli on niin kuin Riihimäelläkin vähän sateinen. Se ei meitä haittaa. Nuotitus meni tänään hyvin, että oli semmoista perinteistä pohjalaista tietä suurimmaksi osaksi. Ja tarkkuutta vaativia paikkoja on aika paljon, semmoisia tarkkoja jarrutuksia, ylityksiäkin jonkun verran. Ja meillä on kaikki kunnossa ja lähdetään vetämään. Pitäkö tseppi ja peukkoja. Moi! Älä vasen nopee aukee. 8. Hae pitkä oikee täys miinus, pidä kirraa. Yli oikee täys miinus 7. Jarru lyhyt vasen, kootiukka hämää. Kootiukka hämää. Nyt on aamupäivä ajettuttu ja ei ihan mennyt tuupiin toi homma. Yritettiin se aamun ekalla siellä hööpakassa, mutta sitten oli se valitettava sossitapahtuma tai onnettomuus pätkän maalissa. Ja nyt ei täysin pysähdytty, kun jengi näytti, että jatkakaan matkaa vaan siitä. Niin nyt käy ilmeisesti niin, ettei saada siitä aikahyvitystä. Siinä meni joitain sekunteja hukkaan. Jos teekin noin nopeilla, niin ei ole ihan tullut selattis niin hyvin kuin olisi voinut, mutta 12 ollaan nyt Teemua perässä ja Emeliisi 10 sekkaa, että vähän ollaan jääty, mutta näillä teillä on vaikea tietenkin saada eroja kiinni, mutta kaikkihan voi tapahtua. Ja sillalle, M-asfaltilla sillalle. 5. Vasen täys. Ui. 200. Olikin vähän liukkaampi kuin luulin. No joo, vasen täys 200. No niin, Pohjanmaan ralli on maalissa ja toiseksi korkeammat pisteet tuli, eli toisena oltiin. Kisa oli vähän kaksijakoinen, että nämä Teemulle ei ihan kerkinyt täällä kyllä tänään, että se oli kovemmassa vauhdissa tänään. Ja ehkä itsellä meni sen aamun aikahässäkän takia vähän semmonen kovempi yrityspuhti ohitte, että ei sit ihan lähtenyt saatte roiskimaan, mitä olisi maksimivauhtia voinut vetää. Mutta tää oli ehkä näissä sarjan kisoista ennakkoon vaikein meikäläiselle. Mä en ole täällä ikinä kauhean hyvin menestynyt, mutta nyt kuitenkin kakkosijan piste, niin nää on hyvä pohja. Mutta Laitilan kisaa odot ajatellen ja tästä on hyvä mennä niitä viimeisiä kisoja kohti. Ihan lopputulokseen tyytyväinen, mutta pitää seuraaviin kisoihin keksiä vähän lisää vauhtia. Että muuten kaikki ihan hyvin ja hyvillä mieli seuraaviin kisoihin. Nyt on pieni breikki ja palataan syksyllä asiaan. Pitäkää kaikki peukkuja, että kaikki menee silloin hyvin ja pettäkää hauskaa kesää. Kiitti ja moi!